yllättävää, että se ylipäätään vähän kuolee. Joo. Sanoit, että yllättävää, että se haukkuu vähän. No sitä se ei ole. Jos se ei olisi haukkunut, niin olisi ollut todella yllättävää. Pimeässä huoneessa on ainoa, missä se oli hiljaa vähän. No niin, joo. Joo, se on semmoinen, joka reagoi kaikkeen haukkuun. Joo, sillä on paljon asioita. Sillä on paljon asioita. No, laukaus tuossa viimeisenä lähdetään kaavatetaan tätä takapäin, niin se on laukaus varma. Ja se kun kahtelin ei ole huomannut mitään. Juoksupäästävyys plus 3 hyvän tahtoinen juoksupäästävä avoin, niin sehän menee kaikkien syliin. Korilla ei ole ihmisiä kohtaan mitään pahaa, eikä aggressioitakaan löydy sitten. Se on tosi hyvän tahtoinen. Sitten tuo kovuuspehmeys, kuinka se muistaa epämiellyttäviä asioita, niin näillä mittareilla, mitä tässä testissä sillä katsotaan, niin se on kohtuullisen kova. Se ei näitä liikoja muistele. Ja siellä voi olla yksi syy, miksi sulla on jonkun verran vaikeuksia sen kanssa, että sille ei mene semmoinen supsutteluperiaate. Sanotaan näinikkäisesti. Niin. Sitten temperamentti, se on kohtuullisen vilkas. Se ei ole ihan puhas vilkas, se on kohtuullisen, se on vähän virkamiesmäinen, se tekee niinku, että minusta tuntuu, että mä vähän väestän, se vähän väestää. Se tekee just pakollisen vaan, ei yhtään enemmän. Ja se on tuo temperamentti ja kovuus, niin ne kun kulkee siinä rinnakkain, niin se on sitten vähän semmoinen loiva liikkeen. Hermot, no kyllä se vähän otti tuossa kuitenkin painetta itteensä ja se tuo räkätys vähän lisääntyi sillä, kun se paineistuu, niin se rupeaa enempi ja enempi haukkumaan. Mutta ei mene miinukselle +1, hieman rauhaton on se sanamuoto. Ja se varmasti onkin ihan hyvä. Tällaista ei ole sillä lailla ei ole rauhaton, että se steppaa sitä mitään, mutta se muuten eleellään on. Sitten taisteluhalu. No ensin se lähti minun kanssa siinä kapulalla leikkimään. Sitten katsotaan muutenkin sen kamppailuhalua. Nauttiiko se taistelusta, kamppailusta. No, se sitten, muuhun se kyllästyi, kun minä sitä omaan kätteen läppäsin, niin sen jälkeen se hylkäsi minut kokonaan pois. Ja sitten esimerkiksi kelekkaa vastaan se omalla kropallaan taisteli tosi hienosti. Se haastoi sitä kelekkaa ja se on myös 2 kohtuullinen ja sieltä se saa sitä taisteluhalusta sen verran sitä, niin se on se moottori. Se annetaan sitä voimaa sieltä hyvin. Puolustushalu, se lähti puolustamaan. Ei siinä sitä aggressiivisuutta ollut, mutta kyllä se ymmärsi ja halua me haetaan, eikä se nyt tarvii semmoinen, että räkävettää tarvii ollenkaan. Se on edessä, se otti vastaan, sitten ihan lopussa se vähän kierti sitten, niin känterpas otti sitten ykkönen vastaan, mutta +3 kohtuullinen hillitty, siinä näkyy, että sillä on sitä halua. Sitten terävyys, kun se on yksin tuolla seinässä, ihminen kääntyy aggressiivisesti sitä kohtaan, niin se ei nouse aggressiivisesti ihmistä vastaan, vaikka sitä kuinka perääntyy ja on sellainen, että sinä lyö minua kuitenkaan. Se on +1 pieni ilman jäljellä jäävää hyökkäysalue. Se on rehellinen, kun hyökkäys loppuu, niin se loppuu kaikki sillä, että se heti, no häntä heiluu jo vielä hyökkäyksen aikanakin. Ei se sen puolella. Ja se on turvallinen kyllä. Sitten tuo kokonaistoimintakyky, koiran rohkeudesta puhutaan, kelekka on ja pimeä huone sen erikoiskokeet. Pimeässä huoneessa sinä olet niin houkuttimena ja kelekassa kelekka on pienenä uhkana. Se on +1 kohtuullinen sen rohkeus. Ei se sen enempää on, mutta se on aivan riittävä, se pystyy sillä suoriutumaan ja tekemään vaikka mitään. Ja tuo siellä varmasti niin kuin sun kanssa, ne tulee sulla pilkka painiotteluita tuon kovuuden kanssa ja temperamentin kanssa. Siellä se on se, minkä kanssa sinä taistelet. Ei se ole. Sen takia meillä on varmaan ollut. Se jos olisi oikein pehmeä, niin se ei enää räkäyttäisi hautaa. Oletko sinä niin monta kertaa sille sanonut? On. Jonkun miljoonan kertaa. Ei se olekaan pehmeä. Ei se ollut pehmeä.